todella paljon osaamista, sekä teknologista osaamista, mutta myös sellaista osaamista, jolla liikennettä, liikkumista voidaan yhä paremmin ja paremmin hallita. Meillä on tulossa järjestelmiä, jossa voidaan hiilidioksidipäästöjä valvoa ja vähentää. Varmasti meidän joukkoliikennejärjestelmät on muun muassa sellaisia, jotka monesta niistä maista, joissa on todelliset liikenneongelmat ja liikkumisen ongelmat vielä puuttuvat tai on ainakin vajavaisia. Nyt mielestäni Lyon osoittaa, että näillä on paljon painoa, näyttely on loppuun myyty, todella hyviä sessioita ja niin poispäin. Tämä on niin selvästi Suomelle näytön paikka. Ja mun mielestä tämä, mikä on niin mielenkiintoista tässä on se, että tässä voisi niin painottaa tähän sekä pohjoismaiseen yhteistyöhön että sitten niin Venäjän yhteistyöhön. Niin Suomi on hyvässä ja huonossa aina ollut idän ja lännen välissä, mutta tässä mielestäni voisi olla niin hyvässä kaikessa. Ja sitten toinen asia on siis se, että kun Suomessa on, jos niin katsoo kokonaisuutta, niin liikennemuotojen tasapaino aivan toisella tavalla hoidettu kuin monessa keskioitevan maassa. Joo, ja sitten se, kun me ollaan niin pieni, niin mehän ollaan niin tosi nopeita. Niin mehän voidaan tehdä vaikka Suomesta tämmöinen koealue. Me vielä on aika paljon semmoista niin kuin EUn oman napaan tuijottamista. Et se, niin kuin siinä, jos Venäjän mainitsin jo etukäteen, mutta niin kuin tiedetään, että Suomella on hyvät yhteydet Kiinaan, USAan ja muuten niin tutkimus- ja muussa mielessä. Et siis, niin kuin vaikka se on sanotaan EUn konferenssi, niin silti voisi ehkä vähän pitää sitä niin laajempaa näkemystä siinä, eikä vaan tuijottaa EU oman napaan. Venäjän yhteys oli tämmöinen keskeinen asia äsken, mitä sanoit. Meidän pitäisi tehdä Venäjän kanssa? Pitäisikö meidän pyrkiä vielä voimakkaampaan yhteistyöhön kuin tällä hetkellä? Tässä on muutamia hankkeita, joissa niin voisi näyttää, että mitä hyötyä niin tästä älyliikenteestä on kansainvälisessä liikenteessä, jopa niin EUsta ulospäin ja sillä. Että tuohon vaan niin kaikki teknologia tuohon Suomeen ja Vietnamin välillä ja näyttää, miten se toimii. Siitä on hyvä olla.